Huomenta kaikille. Se on Jake ja Porin Ässien kahvikuppi ja oikein hyvää huomenta. 18. joulukuuta 2020 perjantai. Aika normaali tämmönen perjantai-päivä. Pikkasen alkaa tekee mieli punaviiniä. Ehkä illalla pitää ottaa parilaisia punaviiniä. Mut muuten, niin vähän duunia. Käydään tänään stadissa. Moikkaa A-lapsia jätkiä viikiseksi ja suklaa myös mestollisia. Kuvataan yksi YouTube-video, mihin mä menen vierailemaan. Niin mennään sinne vähän päristelee ja nyt aamupala ja suihkuu ja sen semmoista. Tässä on meitsin 2020 aamupala ollut oikeesti niinku joka aamu. Kaura hiutale, pikapuuro hiutale, sinne vadelmaa ja sitten mustikkaa ja yksi tota omega-tabletti ja siihen yksi tota yksi berokka, niin voin sanoa, että etenee. Mä koitan joka ilta tehdä 50 punnerusta ja sit mä vedän aina tota tunnilenkki ja 50 punnerusta. Mä vähän jäykin sitä yläkroppaa, niin näkyyks ojen tässä? Nuori hockeyplayerin kroppa. Kukas hän on? Ai morjesta! Moi! No pikka muoto, tuu vaan sisään. Itse mulla käy kamerakin tuolla, niin mä voin senkin tuota. Hei, pieni joulumaistiainen tossa sulle. Oho, kiitos! Joo, siis naapuri tuli itseasiassa käymään meitsin luona ja mä menin ilman paitaa avaamaan, mä ajattelin, että se on postimies. Mut se olikin naapuri! Täällä on jotain päkiä, täällä on pikkuleipiä mukana ja oi että, kattokaa! Näit punaisia hyviä karkkeja. Nimet muutettu. Ossi ja Taneli asunnosta 69, numero muutettu Jaakolle. Hyvää joulua. Kiitos paljon. Kello on siis 15.12, metsällä alkaa 12, semmonen ihan nopea pikku palaveri tossa niinku tota Timsin, Jimsin, Skyben tai jonkun mun kautta. Mutta hei, mä näytän teille nyt miltä mun kämppä näyttää, koska itse asiassa toi naapuri oli silleen kiva nähdä Jake, miltä tää sun kämppä näyttää niinku kun Instagramista saanut jonkun vaikutelman. Niin hei, nyt mä näytän teillekin. Niin mä saan itekin sit tota tänne kanavalle pikku muiston, että miltä on näyttänyt 24-vuotiaan Jaakon citykämppä Lahden keskustassa. Mä laitoin noin ledivalot tonne taakki päälle ihan sen takia, että mä aloin nyt kuvaa tätä pätkää. Totta kai, koska siellä on mun ledinaavat meitsin jättitelkan takana. Siitä löytyy meitsin verhot, mitkä on koitettu matchaa kimppaa noitten verhojen kaali. Täällä on makuuhuone, olohuone, yes, yes, yes. Tosta löytyy meitsin bedroom. Tuohon meitsi osti uuden maton tosta tota tällä viikolla. Tos on nahka sohva, vulstu sohva. Alexander Ovechkinin oikealla nimmarilla varustettu EA Sportsilta saatu pahvi. Ja siis oikeesti kiitos tästä EA Sports Suomi. Tää on kova juttu. Mä tuun viemään tän kehystämöön tässä joulun alla ja laitan tän seinälle, kun vuosi vaihtuu. Tää tekee mut oikeesti onnellisemmaksi kuin joku manikyyri tai kutsin paita. Tää on niinku vittu, tää on aitoa kamaa mulle. Kiitos. Ja vielä, et jengi hahmottaa, niin tuolla on siis se makuuhuone, tos on vulstu sohva. Ja näin poispäin. Tässä tullaan sitten tähän keittiöön. Tässä on kaikkia ok, hyvin ei mitään. Mut yksi juttu, mitä mä oon alkanut tekee, niin meitsi on alkanut siis kiinnittää tarroi mun jääkaappiin. Pillu magneetti. Sen takia että mun jääkaappi on aika vanha, se on varmaan menossa vaihtoon, niin mä ajattelin, että mä vedän tän ihan täyteen näitä tarroja. Ja nyt kun ollaan joulun alla, ja meitsi on siis niinku vaikuttaja, tubettaja, niin se meinaa sitä, että kaiken näköistä niinku paskaa mulle aina lähetetään himaa. Nyt mulle on tullut jotain muutakin kuin paskaa. Nimittäin. Terve ja heipä hei! Nopanheittovideon kuvausta, että niinku tavallaan, että se Jaken outfitti tänään. Saappaat, merenneito reppu, turkoosi pipo. Meitsillä on maisoodakone messis, tää on siis Linde, kun näitä tuli kaksi meille, molemmille omat, niin mä vien tän nyt meidän uudelle toimistolle, niin voidaan sieltäkin kuvaa teille pari pätkää, että miltä siellä oikein näyttää. Laiskiaisen temppu. Voi kutsua myös idiotin tempus. Miksi piti tehdä näin? Kun ei se olisi ollut tän vaikeampaa. Ei se olisi ollut Jake tän vaikeampaa, mutta kun pitää taas sooloilla. Kolmoseen. What up? Mä herkuttaa. Oho. Kebab ranskalaisen. Joo, siis tässä on meidän uusi toimisto, mä voin vähän esitellä teille mestoja. Me oltiin siis ennen semmosessa niin kuin 204-osessa hallissa, mikä oli siis ihan järkyttävän iso hallitila. Niin nyt me ollaan niin kuin oikeassa toimistossa. Ovesta tultiin siis sisään, siihen voi laittaa kenkiä. Tossa on ensimmäinen huone, mikä on Oskun huone, ei mennä sinne, mutta Osku tekee siis siellä omia bisneksiään. Mutta yksi kova juttu, mikä täällä on, kun sä avaat tästä kaapin. Tästä avautuu tämmönen pikkukaappi, missä on kaikki kuvaustamarat. Täällä on siis Moilasen kuvauskamat, täällä on Meitsin kuvauskamaa, Linden kamaa. Tää on niinku ihan loistava. Sitten tullaan tästä, niin tästä löytyy puolestaan sit keittiö.
Meillä ei viime niin kuin toimistossa kautta studiossa siellä hallissa ollut kunnon keittiö. Nyt meillä on tiskikone ihan mahtavaa. Meillä on hella, mistä voi tehdä mitä haluaa. Jääkaappi löytyy. Linde kävi just Ikeasta hakemassa meille uusia tarvikkeita. Täällä on proteiinipatukoista harukoihin. Kaikkea löytyy. Mikro sun muuta, joten tosi simppeli keittiö. Plus kun tää on oma suikale, niin tässä pääsee vähän niin kuin, jos tuut vaikka tähän syömään, niin sä pystyt sitten vaikka vähän rauhoittua ja ottaa irti muista jutuista. Sitten tullaan tähän isoon tilaan, niin tästä löytyy oikeastaan meitsimmästä. Pelipaita seinällä mun pöytä, sit löytyy Linden pöytä ja sit löytyy puolestaan, kuten näittekin, niin Eetu on puolestaan tuolla. Eli me ollaan kolme rivissä tässä. Telkkari, pientä sohvaa ja parveke löytyy myös. Mut hyvät on tilat. Ja se mikä täällä on hyvä, niin koko lattia matto, se on kuin laivalla, niin on tosi pehmeä, niin ei myöskään jalat jäädy, kuten vanhas mestas tuppa saa vähän jäätymään. Mut joo, vielä tästä kun tullaan meidän toimistoon tulos, niin me ollaan siis ihan Lahden ytimessä. Aleksanterin kadulla kaikki lahtelaiset tietää, Amarillo on vastapäätä, niin näillä kulmilla ollaan. Ja nykyään joka aamu kun meitsi lähtee duuniin, niin mä pystyn kävelemään duuniin, mikä on älydöttömän kova. Vedetään maski naamalle, kun käydään hakemassa kahvi. Espresso House. Tästä on tullut meitsin vakkari nyt viime aikoina. Linde on käynyt hakemaan monen aamuna täältä kahvin, niin mä oon syttynyt ihan uudella tavalla siihen, että käy hakee ison takeaway-kahvin mukaan. Mukavaa päivää sulle. Sitä samaa, moi moi. Cheers baby. Meitsi aika törkeä veti auton tähän niinku suoraan eteeni. Mulla on tämmösen paikan, en mä tiedä saisko tässä olla, mutta tää on vähän kuin mä olisin täällä Raksal duuniset niinku. Vähän tommonen työmaa-ajo tyylillä. Tämmöset päivät kun pääsee tekemään lähtöä, pääsee näkee ihmisiä tässä kaiken korona ja karanteeni 2020 vuoden aikana ja voi perskuta rallaa, kun mä nautin näistä päivistä. Viikko sitten tossa Punavuoren baarissa oltiin laulamassa vähän karaokea ja jälleen kerran Punavuoressa. Tää on Helsingin yksi tutuimmista paikoista meitsille, koska täällä on tullut monta vuotta käytyy niinku duuniasioissa ja viime aikoina vähän vapaa-ajankin asioissa, niin ai että! Mitä äijä? Mitä mestari? Kiva nähdä. Jumalauta. Pitkästä aikaa. Kiva nähdä. Viimeksi äijä mestari kuvatti vähän Ex on the Beach. Just näin. Mitäs tänään kuvata? Tänään kuvataan tämmönen, mikä on meillä keksitys nimeä vielä. Mut siinä on sellainen skabailu. Pitää osaa kusettaa tosi hyvin. Tänään on aika hyvä, nimittäin tänään mä vien juontajan rooli. Sä et pääse tänään juontaa. Ai saa! No mä veikkaan, että äijä vetää sen kyllä aika hyvin, mutta aika kova, että sä niinku puhut musta juontajana. No mutta eikö se vähän ookin? Ai että, mutta kiva nää äijä hei. Niin joo. Pitkästä aikaa. Jäbien videolle kun tulee fiittaa, niin syty meininki. On korona. Limellä. Kiitos boys. Ei kun tiedätkö mitä tässä kävi? Mä tulin silti autolla. Mun piti eka tulla siis ei autolla, mut sit kun puhuitte, että teillä on niinku tän jälkeen tiedätkö meno. Joo. Niin sit mä kuitenkin. Hei, saaks pienen esittelyn toimistosta? Siellä on rannisto. Työnurkkaus. Sit meillä on tää meidän jouluspesiaali, niinku näkyy, mulla on vähän kusettajia. Tää loppuu tää seini. Ei oo koko seini. Sähköpöytä. Tää nousee aina sopivalle korkuudelle ylös alas. Siis jäbät tekee nyt siis joulukuussa joka päivä video. Joo. Niin onks te niinku pitkiä päiviä toimistolla? Helvetin pitkiä. Kumpi leikkaa videot? Molemmin päivä. Nyt on mennyt aika 50-50. Mut siis kyllähän tässä saa vähän niinku tälleen näin silmäpusseja painaa väliin. Mutta... No mut se on kova, että pystyy tää kimpasta. Ootte kuitenkin duoni tähän. Joo. Kaksistaan katot pystyy, tiedät varmaan Lindegman, niin helposti pystyy potkit toista perseelle. No se on totta. Äijät virittää setuppia, tänne saadaan seuraava mestari. Ja tonni lisää. Mitä äijä? Ei mitään, nukui päikkärit vittu kun työtä. Nukut tästä työtä. Mitä, mulla on valmiina tarina. Kaks oikee ja yks valheeks on. Just näin. Ootsä miettinyt valmiiksi? On, mä oon miettinyt jo. Onks sulla hyvät? Mulla on kyllä hyvät. Vittu mä hyvä valheeks mä haluun. Anteeksi. Mitä vinkin muuta? Ei mitään, hyvä kuuluu, tiiäks. Hei, joo, me joulujakso tulee. Tänään TV5, 2020, muistakaa kattoa. Sitä olta kaupallisessa työ, niin yhteyttä vaan tähän numeroon ja tonni lisää. Onks äijällä tuurisukat? Tuurisukat. Pakko syttyy. Hei, kiitos, mutta äijänä on semmoinen sukki, mä oon käyttänyt. Tää on pari, tää on äijällä kaksi kertaa ottanut sukat. Miks sä pölynyt sen sukat? Mä laan aina ja... Joo, pölynyt mun sukki aina. Pölyks sä bokseritkin? No, sun bokserit mulle ei oo, mulla on pari friendly bokserit himmas kyllä. Mut Viki, sä oot keksinyt meitsin alapäälle nimen, mikä se on? Tube muna. Ei vittu Viki. Mä kerron. Eiks se kun mä otin Altas? Joo. Tube muna vittu. Ai niin, kun me ei sulla tulti sieltä gaalasta, joo, silloin, totta. Sun kesti niin helvetin kauan siellä hotellissa, mä en tiedä mitä sä vehtäsit. Ei kun kato, joo, me oltiin Creator Amartseessa, siis kato, mä menin hotellihuoneeseen, sit mulla oli se Bradley Cooperin puku. Joo, siellä gaalassa. Mä menin huoneeseen, sit mä olin vaihoin kaikki vaatteet omiksi vaatteiksi. Niin. Sit mä ajattelin, että no hei, jos mä oon kerrankin Helsingin yössä,
äijien kanssa. Totta kai mä menen sen puku päästä, mä vaihan sen takaisin. Saatan tubemunaa, hyi hitto oikeesti. Tätä tarinaa pysty kertomaan, mutta sanotaanko, että kun me elettiin Vikingaa kesätuurissa, vähän silleen, tietysti kun jääkiekkojoukkue, niin siinä vähän niinku kasvetaan yhteen. Siinä asutaan yhdessä, siinä hengaillaan yhdessä, niin kaikenlaisia tilanteita sattuu. Ja mä luulin Vikingaa, että me tunnetaan vielä niin hyvin, että mä pystyn tehdä sille pikku kikkelitempun. Ja pääsee yli sitä vaan. Mä näen sen mun päässä. Eli 200 tonnia kun meni äin rikki. Moni on varmasti tubesta nyt 200k. Sieltä löytyy. Toi on kuin sattuks ton tekeminen. Se laittaa semmoista rasvaa siihen, niin ei, se vähän niinku puudutti sitä. Et kyllä se varmaan muuta jos sattunut. Ei siinä. Montaa kyllä kovaa. Eiks äijä ole tota... Joo, no tää ei ole videolle kuvattu. Mut toi on hieno. Mitä sä vittu hävit mulle juoksut, muistatko se haastaa? Ai niin äijä haastaa mut juoksukin sä. Mä haastan 100 metriä, kaikki on sillä aivan vittu suklaa hiilas, kato vaan. Mulla on mobiilepe auki, mä oon valmis haastaa sut eteen. Oh shit! Seksikäs suklaa vastaan, Jake. 100 metriä. Okei, Viki, Jake ja toinen saa päättää toisen tatuin. Joo, mutta ei näkyville paikalle. Ei näkyville paikalle. Ja... Eikä penikseen, ei. Miksi? Ei penikseen. Eikö se olisi tubemuna? Tubemuna, ei tubemuna. Tubemuna. Ei muu näy vittu. ja 100 metriä juoksu. Mm-hmm. Okei, okay. Haaste lyödään lukkoon. Tää tehdään joskus. Eli tuliks äijän studioilla Mönkkönen? Joo. Hei nyt jumalauta on muuten hieno paita. Älytön, mistä on jo? Uffista joku tommonen... Mitä nää? Kirppari. Kirppi. Mä kävin okay. Pitkästä aikaa ulkojäällä tuossa jätkäsaarassa, niin heti tuli jätkä 2 minuuttia. Vittu sulla on makea rotsi. Mä ajattelin, joo. Todella kova. Tälleen se koneisto pyörii täällä. Joo. Mönkkönen tuo piuhaa ja setuppi on valmis ja kot mennä. Jatka totta easy siitä. Come on boys. Nää meillä on kilpailijoina Rob Rannistop. Hei! Viki. Yeah! Ja Jake Lahdesta. Yes. No niin äijä, tein video kuvattu tuota. Millainen video tuli? Tuli muuten... Tänään tuli hyvä video, pakko sanoa. Ja mikä päivä ulko? Te tulee sunnuntai, eli yli huomenna tästä päivästä. Siis oikeesti, kiitos Joona, kiitos Roope, kiitos Viki. Siis kovin video, missä on pitkä aika ollut. Oli kyllä hyvä setti. Kakkososa tulos myös myöhemmin äijän kanavalle, niin käykää tsekkaa A-lapset YouTubesta. Se on pakko semmonen homma, että Jake on sitokassakin osa, se ei vaan midi. Just näin. Hyvä näyttelijä. Come on boys. Jake oli kyllä paha. Ai Viki, kiva äijän kanssa hei pasta. Tää on sairaan hyvä Diablo Bar 9 Uudemman katu 9. Sairaan hyvä paikka. Voi että, ja ääntä kohde. Ei oo mitään kivempaa kuin hei, tässä vähän kun on ollut tämmösiä aikoja, ettei pääse mihinkään liikkuu, niin pikku ravintola, pikku safka tässä Vikingaa jerryt, niin ei oo mitään kivempaa. Jos on vaan mahdollista, niin muistakaa tukea kaikki paikallisia yrittäjiä. Mä just sanoin tossa Vikille, että oikeesti, että mä niin paljon kyllä venaan sitä, että vaikka mä kuinka paljon Lahdesta dikkaan, niin mä venaan sitä, että mä pääsen muuttaa Helsinkiin, koska just tiedätkö, kun ollaan tässä Punavuoressa, aika ytimessä, niin tos makee sushibaari. Ai tuolla on tommonen pikkukuppila. Helsingissä on niin monta mestaa, mitkä on vielä meitsiltä näkemättä. Just käytiin tossa kukkakaupassa, niin sielläkin olisi saanut tietysti pari bissee. Jotain kivaa pientä, niin... Mut jossain vaiheessa. Oliko se ihan tuttu? Joku yritti ryöstää meidät. Juoksi! Mä heitän Vikin seuraavaan osoitteeseen ja käytiin tutustumassa kukkakauppaan. Viki kävi hakee parit kukat. Mä rakastan kukki, koska kukkaa tuo toivoa siitä, että tää vuosi on ollut liian rakka. Niin, mutta ensi vuosi. Se on parempi vuosi. Ja muistakaa se, että eläkää hetkessä siinä tilanteessa, missä olette. Ja ennen kaikkea itsellenne ja toisillenne. Kiva ollut aikaa hengaa tänään. Kiitos, se oli hauskaa. Turvallisesti Lahdesta ajan takaisin. Metsi lähtee backiin ja viedään Viki. Jake seuraajat. Ja tonni lisää! Viki jää tänne sörkkää stadi omille mestoille pyörimään ja meitsi puolestaan lähtee takaisin Lahteen. Mut tää päivä on tosissaan päätöksessä. Jos saadut lisää tämmösiä vlogeja meitsiltä, niin kommentoi alas, että lisää vlogeja, niin laitetaan tulemaan ensi vuoden puolella ja vaikka joulunkin välipäivinä. Ja tilatkaa kanava. Siihen asti. Kiitoksia kuulemiin. Kiitti, kuitti. Moi!